Terveiset täältä sinne ja tervetuloa uuden videon pariin. Me lähdettiin justiin tekemään snadi lounaslenkki ja täällä on niin mieletön keli, että mä ajattelin ottaa testimielessäni teidät messiin. Jos et ole päässyt hetkeen ulos tai nähnyt aurinkoa, niin nyt näet sä ainakin tässä videon välityksellä. On sekin tyhjää parempi. Eikö ookin ajattelevaista just teikäläistä kohtaa? Ja jos kattelet näitä jostain etelän lämmöstä, niin näet myös pitkästä aikaa lunta. Sitä mä en tiedä, onko se kivaa, mutta on se nyt ehkä tolleen just ruudun välityksellä se menee. Entäskö? Täällä on aika ikävä tuuli, mutta kerrankin muistin laittaa kameraan ton tuulen suoja. No ollaanpa rehellisiä, en mä sitä muistanut laittaa, se oli siinä valmiina ja satuin ottaa tämän kameran matkaan. Mut onpahan nyt siinä. Mä oon tosiaan siitä onnellisessa asemassa, että mulla on mahdollisuus tehdä muutama päivä viikossani duunia etänä kotoota käsin, mikä on siis itsessään jo mahtava juttu. Siinä säästää työmatkoihin menevä ajan, vaivan ja rahan. Ja sen lisäksi, niin aika usein, riippuen vähän töistä toki, mutta niinä päivinä kun etäilen, niin mä käytän lounastauon niin sanottuihin lounaslenkkeihin. Eli mä käyn yleensä koiran kanssa, niin kävelee puoli tuntia tässä pelloilla ja mettässä. Ja täytyy kyllä sanoa, että se tekee siis monellakin tapaa aivan älyttömän hyvää. Jos on raskas duunipäivä ja sä istut siinä koneella tai seisot koko päivän, niin se katkaisee sen päivän todella kivasti. Ja tässäkin tulee mietittyä niitä työjuttuja, mitkä siellä on ehkä eniten pinnalla. Välillä jopa ratkee täällä kävellessä. Ja mikä hienointa, niin näitten jälkeen niin on taas ihan eri tavalla niin virtaa ratkoa niitä juttuja ja ihmetellä. Niin suosittelen siis ihan jokaiselle, jos vaan mitenkään mahdollista, niin käykää kesken duunipäivän, niin kävelee edes 10 minuuttia. Se tekee kutaa. Kokeile. Et varmasti pety. Hän tuntuu olevan ehkä vähän eri mieltä tästä edestakas kävelystä. Mitä tää kuvaaminen aika lailla väkisinkin aiheuttaa, mutta se on sellaista. Kuuluu laji. Yksi, mihin nämä lounaslenkit toimii kans todella kivasti, on juoksu. Eli kun käy ensin, niin tässä 11-12 aikaa tekee tämmösen reippaan puolen tunnin ja 3 kilometrin kävelylenki, niin sitten tossa 3-4 aikaa, kun pääsee irtautumaan töistä ja vetää juoksukammat päälle, niin on aivan eri juttu lähteä hölkkäämään, kun kroppaa jo jonkun verran hereillä verrattuna siihen, että sä oot se 8 tuntia ihan mutkalla siinä toimistotuolissa. Niin ero on huomattava. Ihan mieletön keli. Täällä viihtyis kyllä pidempääkin puoli tuntia ja aurinkolasit olisi ihan kivat. Ai että.
meikä jää tähän. Annin ne duunit. Ja jos ja kun näistä lounaslenkeistä hyötyy itse, niin kyllä mä sanon, että tommonen ylienerginen ja liikkumaan luotu, niin haskikin dikkaa näistä. Se jaksaa ihan eri malliin pötkötellä siinä kotona ja odotella työpäivän loppumista ja iltalenkkiä, kun se pääsee tässä päivällä jo puoleksi tunniksi toteuttaa itseensä. Hup! Verisliperi. Toi pitää merkata nuotteihin eri kohdalla, eri tavalla toi kohta. Tää tulee vähän varovaisemmin siihen ensi kerralla. Vitsi tää keli on, siis tää on ihan mieletön. Siis tästä jos jostain saa virtaa, ai että. Tiedättekö, kohta päästään tekemään niitä. Mä tiedän, voiko vielä sanoa keväisiä, mutta aurinkoisia lenkkejä ja pitkiksiä. Oi, oi, oi. Jos ei sieltä motivaatio löydy, niin ei kuulkaan löydy mistään. Ai ai, klassinen virhe. Aurinko paistaa, upottavaa lunta ja täällä ei ole paljon pakkasta, niin mulla on aivan liikaa vaatetta. Itse tässä on innoittavaa kävellä, kun tää hanki kantaa aina joka neljännen askeleen ja sit sä uppoat tänne. Koti näkyy jo. Me ehkä selvitään tästä. Tule. Tule, tule. Tänne uppuu aika paljon. Tähän on paistanut aurinko. Tää on vielä pehmeämpi. Tulee, nyt sit pitää repiä tällaista 35 kilosta koiraa vielä perässä. Tähän saa kivasti haastaa. Mut hei, tää oli tällainen video ja lounaslenkki. Kiva, jos jaksoit tsiigailla tänne asti. Jätä ihmeessä jotain kommenttia. Pistä peukaloa ylös ja jos tämmönen matsku kiinnostaa, niin tilaa nyt kanavakin omalla vastuulla. Jes. Me kävellään nyt äkkiä kotiin jatkaa duuneja. Eli ei muuta kuin seuraavaa kertaa ja seuraavaa video. Nyt on sun vuoro laittaa taas laitteet kiinni ja taskuun ja lähtee nauttimaan vähän upeasta ulkoilmasta. Se on moro.